Siinä on yksi riskaabeli alue on päästä sen Hyvän Toivon niemen ympäri, koska siitä tulee mannerlaatta, jatkuu aika pitkälle etelään ja Afrikan itärannikkoa tulee Agulhassin virta alas etelään ja sitten toisaalta Atlantilla on voimakas virta lännestä itää kohti ja nämä virrat kohtaa siinä mannerlaatan päällä ja jos siihen sattuu oikein kunnon matalapaine, niin siellä on aallokko, saattaa olla niin jyrkkää ja korkeaa, että siellä on tankkilaivoja mennyt poikki. Et siellä pitää olla aika tarkkana säätiedotusten kanssa, että päästään sieltä hyvässä järjestyksessä mahdollisimman nopeasti etelään ja näihin koviin länsituuliin. Ja mulla on siinä kohtaa sitten nämä haikeat hetket, koska 450 mailia kaakkoon Port Elizabethista on se paikka, mihin Asteria upposi. Et sinne täytyy lurauttaa varmaan kunnon lurausjaloviinaa Asteria muistoksi mereen. Ja no sit on vähitellen päästään Albatrossien vesille ja sitten päästään kunnon Southern Ocean olosuhteisiin, koviin länsituuliin ja isoon aallokkoon ja päästään tykittämään ja katsoa mikä on Galiana with Securen huippunopeus. Tällä hetkellä enkka taitaa olla 16,5 solmua, mutta eikä me saada 20 solmua rikki, kun löydetään kunnon aaltoja ja tuulta sieltä. Ja sitten tullaan tuonne Aucklandiin joulunviettoon toiseen stopover-satamaan ja sieltä lähdetään vasta tammikuun, oliko se nyt 10. päivä eteenpäin. Että siellä pitäisi olla, toivon mukaan menee toka osuus nopeasti, että ehditään viettää kunnon joululoma siellä. Ja Uusi-Seelantihan on, että jos Suomi on purjehtijoiden paratiisi, niin Uusi-Seelanti on kyllä toinen samanlainen. Ja silloin kun me lähdettiin Skopbankille Tapanin päivänä 82 kolmannelle osuudelle, niin siellä oli 250-300 000 ihmistä rannoilla katsomassa sitä starttia. Taisi olla yli 3000 venettä siinä starttilinjan ympäristössä. Niin eiköhän siellä aika hyvä hulina on nytkin, kun sinne mennään.